Kaisa Kajaanin nuorkauppakamarista, terve! Kajaanin nuorkauppakamari hakee järjestelyoikeuksia vuoden 2016 aluevuosikokousta varten teemalla menestyjän eväät. Mikäli nämä oikeudet ja kunnia ja myöskin vastuu tämän aluekokouksen järjestelystä saadaan, niin mulla on se mahtava paikka ja haaste päästä johtamaan aivan huikeata kajaanilaistiimiä kokouspäällikkönä. Pahoittelut, että mä en valitettavasti pääse teidän kanssa Leppävirralle tämän vuoden aluevuosikokousmeininkeihin työesteen vuoksi, mutta ottakaahan kuule kaikki mehut irti meidän Miikasta ja Minnasta, jotka esittelee tämän meidän hakemuksen PJ-kokouksessa, kyllä ne sen kestää. Alue D:llä on aivan ainutlaatuisen huikea henki. Ja aluekokouksissa tämä Alue D:n henki oikein tiivistyy siihen, että pääsee verkostoitumaan, tutustumaan uusiin tyyppeihin ja viettämään oikeasti aivan älyttömän laadukasta aikaa nuorkauppakamarikavereiden kanssa. Me halutaan yhdistää tähän aivan älyttömän kova koulutusohjelma sen takia, koska me halutaan, että kaikki teidän jäsenet pystyy viemään sen koulutusohjelman työnantajalle ja pyytämään apua vähän niihin osallistumiskuluihin. Me lähetettiin teille kirje tässä tällä viikolla, missä me avattiin jo meidän kouluttajia. Mukana oli pienet esittelyt Laatikaisen Tuomaksesta ja Virtasen Kallesta, mutta itse asiassa meidän Annilla olisi teille vähän uutisia. Mä oon Anni Kajaanin nuorkauppakamarilta. Ja mulla on ilo paljastaa uudet lisäykset meidän koulutusohjelmaan. Maikas Flowlta Ismo Ruotsalainen ja Sunitilta Esa Suutari. Viettäkää aivan mieletön aluekokousviikonloppu Varkauden nuorkauppakamarin vieraana siellä Leppävirralla. Me täällä Kajaanissa toivotaan aivan älyttömän paljon, että ensi vuonna isännöintivuorossa ollaan me. Ja muuten, vielä ihan viimeisenä, erityisterveiset kaikille kamareille, jotka hakevat kokouksien järjestelyoikeuksia. Erityisesti sinne Kiteen ja Joensuun suunnalle. Eiköhän pidetä porukassa huolta, että puheenjohtajilla on mahdollisimman vaikea valinta edessään. Tsemppiä kisaa!